Terve. Täällä Kainuun korpi elämme, minä tämän 3T-tulostimen kimpussa on taas tässä puoli tuntia pyörinyt, mutta tässä sovi pyöriä vähän silloin ja tällöin. Tässä on kyllä aika monen homma purkko tätä, mutta eihän tässä ole vielä pitkälle päästy. Tässä on kaikenlaisia systeemiä. Tässä on nämä näkyy myöhemmin tehneen 3T-tulostimella. Aiemmin oli vanerista tehnyt nämä. Tämä on parannellut tätä tulostinta, mutta siitä huolimatta näkyy joutuu sitten purettavaa. Sitten tämän päivän tapahtumia sitten, minä kävin kaupungissa, sitten kävin Lidlissä kaupassa ja ostin tämmöisen kello osti. Eihän tämä maksa kuin 10 nurkilla on, niin ajattelin, että mennäpä se aina vuoden siitä, että patterit kestää, niin halapahan se kyllä on, mutta sitten semmoinen huono tuuri siinä, että minä sitten olin maksanut ja sitten siinä ovella olin menossa pois, sitten rupesi huutamaan ja punaista vilkkaamaan se ulospääsy siinä, se mistä ulos mennään, siinä, että minä olen myymällä varaa se valovilikko, ja minä sitä käännyn takaisin ja ihmettelin, että taasko se perhana nämä on tämä signaali jättäneet tänne, täällä on tämä signaali täällä pohjassa, niin minkä takia ne ei sitten siinä kassaneitit voi sitä saada jotenkin pois? Kai se jonnillainen laite on, jolla saadaan se laminoitua, että ei huutasi. Niin tälläkin on suotta pelottelua ihmisiä, että kyllä se tyttö heti tiesi se kassaneiti, kun se sitten tuli siihen, tiesi, että sulla on joku huuttaa täällä. Niin mä, katoppa nyt se kassi tarkkaa, että mikä siellä huuttaa, että minäkin haluan tietää. Niin se sanoi heti, että tämä kello se huuttaa. Mutta se oli jo virhe tapahtunut sitten. Minusta oli vähän tympeä homma, että se kassaneiti sanoi, että ei muuta kuin mene vain pois. Että se huuttaa kyllä sulle, mutta ei se tarvitse väliin. Ja niinhän minä lähin siitä, mutta tympässöön vaan, että joutuu tämmöisiin myymälän varkkaaksi aina välillä, että sitä näkyy saa. Ja sitten on toinen homma, niin tuossa Viitostiellä, kun minä menin, olen pitkään kahtonut, siinä on tuossa Kyntölän kohdalla on semmoinen iso pitkä monttu, on varmaan joku 3-40 senttiä leveä, melkein metrin voipi olla, ja voipi syvyyttä olla melkein 10 senttiä. Että ei ole tiemestari tai mitään niitä on mestaria nykypäivänä, jotka kulukko. Eivät ole huolehtineet sitä ja korjanneet. Että siinä joku saattaa pahasti särkkeä autossa. Autossa jopa lähtee rengas irti ja sattuu vaikka liikenneonnettomuus. Että ihmeellistä, että eivät huolehdi tuommoista hommasta, minä sinne tielinjalle soitin tosiaan ja kerron siitä hommasta, että käykö hyvät ihmiset korjoamassa tai sitten pankko siihen 30 lätkää, että ei se lujempoisa aio, että ei tule mitään vahinkoa. Viime talvena oli sama homma, sama tyylinen kolo, mutta ei niin iso ollut. Minä ajoin tärskätin siihen autoon, niin takasilta meni autosta, poikki meni. Kerralla repsahti siitä, että eipä siihen mistään tiennyt korvasta hakkeen, mutta kulut tuli kalliiksi korjata uusia takaisilta laittoa. Eipä paljon naurattanut siinäkään. Että sen takia minä nyt ajattelin, että pitää koettua ilmoittaa, että ei kukaan muu särkisi eikä mitään liikenneonnetta, mutta siinä tuli sitten. Minusta on kurja homma, että tuommoiset pitäisi huolehtia. Huolehtia, jos niitä tiemestaria tai muita on, jotka tietä valaavat. Se on ihmeellistä, että ei kukaan muu ilmoita sinne että pitää korjata. On siihen varmaan leksaattanut joku muukin, mutta nythän minä tiedän varroa sitä, että minä en aja siihen, kun se on just ajokaistalla, että pitää koukata ojan kautta vähän, sitten sitä pääsee ohi, mutta kukaanpa se osaa koukata, jos ei tiedä. Semmoinen oli nyt tämä homma. Tässä oli tämmöisiä moetteita monenlaisia, mutta
Tässä sitä pitäisi tämä 3T-tulostinta purkko aina tuota välissä, että tuolla on nuo varmaan arvokkaat on nuo moottorit, tuolla nuo 3 moottoria, että pitäisi ehjänä saada ne pois. Että se on, ne on aikamoisia härveliä, niin nuo moottorit. Että. Joo, siitä sitä on ahertelemista, että tuota, eikä siinä muuta, että nyt oli tämän tyyliset nämä Kainuun korpieläimme kertovat jutut, että tuota, huomenna on taas erilaiset. Että. Eipä tässä hyvää illan jatkoa kaikille ja minäpä vielä rupean purkamaan tätä ja minä sitten esittelen, kunhan on purkanut, niin sitten tarkemmin nämä osat sitten, mitä tästä on saanut purettua. Ei muuta kuin hei hei ja nähdään sitten tuota huomenna.